No niin, terve taas kaikilla. Tässä jaksossa mä ajattelin pelata tätä Minecraftia. Tää on aika kiva peli ja hauska. Oon pelannut sitä aiemminkin, mutta nyt ollaan pelaamaan sitten tätä. No, nyt tuli vaan haluu pelata tätä minejä, no tää on hauska peli. Itse ainakin kehotan niin teitä pelaamaan tätä peliä. Niin. Minulle tää on ainakin tosi hyvä peli. Sitten mä ehkä siis tuun ottamaan toisiakin pelaamaan, jos haluavat mun kanssa. Siis mä en nyt vaan tiedä, mä kysyn vaan joita pelaamaan. Ehtä sillä. Mutta tehdäänpä tässä nyt talo heti ensimmäisenä. Ei nyt talo, kun tyhmä minä. Kun hakataan nämä hiilet, sitten hakataan puuta. Sitten tehdään crafting, mä voin tehdä crafting table. Sitten tehdään puut, aletaan tehdä talua ja mainottaa vähän lisää ja kaikkea. Mutta täällä on kauheena tätä koalia. Siis tää on kauhea suoni. Ja jatkuu vaan. No se loppuu tähän. Mä hakkaan vähän kiviäkin tässä. Saahan tehtyä puumiekka ja lapio ja furnase, niin hakkaan vähän kiveäkin. Ajattelin vähän, että vois tehdä tähän kyllä tämän talon, mutta en mä. Maista kirvestä! Kato, nähdäänkö tän ruokka? Juu, mä vähän keskityn täällä välillä, niin mä oon hiljaa. Mutta jos joku meinaa muistaa siis jos jollakin on Xboxi, niin mun käyttäjä on sitten Jarox1. Niin tässä. Niin kysykää mua ihmeessä kaveriksi. En mä tee silleen, että mä jään ottamatta. Mä tein silleen, että joo, en mä tätä taho ottaa. Tää on varmaan joku pelääjä. En mä silleen tee. Mä tein silleen, että mä katon, että kuinka hyvä sä oot pelaamaan ja kaikkea. Ja onko tuolla Creeper? On. Mr. Creeper. Juu, enpä tajua mennä tonne nyt. Ei oo edes miekkaa mulla vielä, niin no thank you. Tässäkin on kauhea koalisuone, by the way. Ne. Ja täälläkin mä taian jossain vaiheessa pelata myös kavereiden kanssa. En oo ihan varmaa, pelanko vieläkään missään pelissä kavereiden kanssa, kun ei mua huita ja yleensä ne tappaa, mut kun mä pelasin niiden kanssa, me kuvataan, en kuvannut onneksi, niin mun kaveri vaan tappaa mua koko ajan sinne. Ei vitsi, mua pänni aika paljon. Mä vaan, et oo tosissas! Ja kaikkea. Näin nyt saatais tehtyä jo sänky. Tää on sitten hardilla mä pelaan. Normipäivät. Oho! Tänne muuten talo. Pikkusen nätti paikka pistää talo.
Makia. Tässä olisi oikeasti hyvä. Hiekka! Hiekkatemppeli! Makia! Me muutetaan hiekkatemppeliin. Sinun kylän vieressä, makia! Tää on paras paikka ikinä. Ja kuten huomaatte, olen puvussa oleva creeperi. Mä sitten tiedän, mitä tuolla alhaalla on. Ja täällä on aika pimiä. Pistetään tortseja tähänpä. Orpo, mitä? Joo, noin. Ja niin tännekin sama juttu. Mä laitan näin. Sitten näin. Ei kun tortsit ei mennä riittää, niin pakko laittaa näin. Ja tonne ylöskin pitäisi vielä saada. Mäpä käyn kahtomassa mitä tuolla on. En oo melkein koskaan käynyt. Mä oon nähnyt, että jotkut on pelannut täällä. Ja nämä tukitaan, ettei monsut pääse. Mutta mä tiedän, että mitä täällä on, kun oikeesti mä oon nähnyt, kun täällä on jotkut on pelannut. Mä tiedän, että tuolla alhaalla on niin trappi. Siksi mä menenkin täältä sen trappin reunasta. Täällä on aika pimiä. Tuohon kun keskeltä vettä, niin se on sitten uit laavassa. Jes, ironia. Oi, emeraldia, makia. Siitä ei valitettavasti voi vielä rakentaa mitään. Tai no voi blokiin. Vai pystykö siitä? Timanttia, makia. Ja nyt varovasti. Vai onko tässä trappia? Vai oliko se juu, TNTtä? Joo, tota mä sitten tarkoitin, että tää on trappi. Mennäänpä takaisin ylös. Häh? Näin. Juu, tänne me muutetaan. Tähänpä se crafting table. 2. File.